No niin. Ensinnäkin musta on tosi kiva, että te olette ottanut minun yhteyttä elämäntapamuutoksien yhteydessä ja musta on kiva olla personal trainer. Mä pääsen nyt tiiskaamaan ihmisiä. Ja toki tietysti sairastuminen vuonna 2009 oli semmoinen herättäjä, joka palautti maanpinnalle siinä, että myöskään valtakunnan politiikassa toimiva ihminen ei ole kuolematon, vaan elävä olento, joka tarvitsee kuntouttamista ja hoitoa ja huolenpitoa. Ja sitä koneistoa tässä nyt ollaan rasvaamassa. Mulla todettiin sydänvika ja mä elän nyt toista vuotta tarkistimen kanssa. Ja se toimi vähän semmoisena herättäjänä, että jos mä nyt niin sanotusti varauset alkaa olla jo tässä vaiheessa, kun mä oon vasta 40 kuitenkin, niin mun tarvitsee varmaan tehdä aika rajuja tutkimuksia.